Me ollaan Punanaamio, me ollaan karnevaalialan yritys, ollaan toimittu 30 vuotta. Myydään pääasiassa naamiaisasuja, maskeeraustarvikkeita, perukkeja ja kaiken näköistä rekvisiittaa ja koristelujuhlia. Tehden päädyttiin ottaa siltä pohjalta, että meidän vanha ERPpi ajettiin itse asiassa alas, eli se kokonaan lopetettiin. Piti aika nopeallakin aikataululla löytää uusi vaihtoehto, niin sitten ihan netistä lähdin haeskelemaan ja Tehden tuli vastaan ja katselin myös paljon muita vaihtoehtoja, mutta päädyttiin sitten ottamaan Tehden. Tavoitteena on jouhevoittaa toimintaa, tehdä kaikesta nopeampaa, kustannustehokkaampaa ja näin. Ja mun mielestä Tehden toi meille paljon uusia työkaluja, mitä vanhassa toiminnanohjausjärjestelmässä ei ollut. Meillä on Tehdeniltä käytössä kassajärjestelmät meidän myymälöissä, Turku, Tampere, Helsinki ja Vantaa. Sitten meillä on toiminnanohjausjärjestelmä, mikä on kytketty meidän verkkokauppaan, mikä on Magento 2-pohjainen. Ja meillä on myös ProCountor-integraatio eli kirjanpitojärjestelmä. Tehden on tuonut meille myymälöiden ja varaston kesken niin kyllä hyviä ratkaisuja, että saldojen tarkistelu ja tämmöinen on huomattavasti parempi vanhaan verrattuna ja myös siirrot ja näin niin toimii kyllä siellä paremmin. Kassalla on sanotaan vanhaan verrattuna aina hyviä ja huonoja uudistuksia, mutta sanoisin, että vanhaan järjestelmään verrattuna niin kokonaiskuva on ehdottomasti plussan puolella, eli oli niin kuin nosto parempaa. Mitään suurempaa koulutusta meillä ei ollut, että itse vähän tutustuttiin ja myymälöihin oltiin sitä aina tukena, jos jotain kysymyksiä tuli, mutta hyvin vähän oli ongelmia niin kuin käyttöönottovaiheessa, että meni kyllä siltä osin joustavasti ja hyvät on ohjeet, niin sieltä aina löytyi ratkaisu, jos oli jotain pulmia. Tehdenin parhaat puolet on mun mielestä käytettävyys, selainpohjaisuus, että se on jouheva, helppo käyttää, siinä on hyvä ohjeistuspuoli ja se on niin kuin kevyt ratkaisu, niin ne on mun mielestä niin kuin ehdottomia plussapuolia. Verkkokaupan puolella Tehden on ollut meille pieni haaste. Pakkaamon puolella se on hieman hidastanut meidän pakkausprosessia. Alussa siitä kommunikoitiin ja korjaus on siihen tulossa. Muuten ostotilaukset, tämän tyyppiset kaikki keräilyt on ollut koko ajan kunnossa. Tehdenin myötä kustannukset on meillä pienentynyt, että tietysti on vaikea meidän vanha toiminnanohjausjärjestelmä oli samalta toimittajalta kuin verkkokauppa, eli nyt on 2 eri toimittajaa, niin sinänsä kustannusten vertailu ihan suoranaisesti ei ole mahdollista, mutta kyllä se on edullisempi ratkaisu meille ollut vanhaan verrattuna. Kenelle tahansa, kuka tarvitsee jouhevaa kassajärjestelmää ja hyvää toiminnanohjausjärjestelmää.